Ja sitten lähtee aiheena JavaScript ja tästä ensimmäinen osa. Eli web-sivuja kun devaillaan, niin selain puolella me käytetään JavaScriptia. Siitä ei oikeastaan vaihtoehtoja ole, että JavaScript on se, millä pyöritellään. JavaScriptillä ei itsellä ole mitään tekemistä Javan kanssa, että ne, jotka on Javaan perehtynyt, niin unohtaa sen täysin, koska nämä on täysin erilaiset kielet. Javan oliot on luokkapohjaisia JavaScriptin prototyyppejä, ja Javassa on staattinen tyypitys, JavaScriptissa dynaaminen, jne, jne. Itse asiassa JavaScriptin nimikään ei ole JavaScript, vaan se on oikeasti ECMAScript. No, ensimmäinen versiohan tuli jotakuinkin silloin, kun ruvettiin www:tä selailemaan, eli 90-luvun puolessa välissä. Ja tämäkin kieli koko ajan kehittyy. Versio 1.8 julkaistiin 2008 ja uutta tulee senkin jälkeen, että eipä siinä. No, alun perään pitäähän tämä tietysti kehitettiin nimenomaan selaimia varten, koska se sellainen staattinen HTML on aika tylsää. JavaScriptilla me saadaan sen dynaamisuutta sekaan. JavaScriptista on sitten useita johdannaisia. Niitä käytetään palvelin puolella, mobiilisoftan kehityksessä, pelimoottoreen, skriptipuolella, YMS, eli meillä on Unity 3D, jota ihmiset nyt varmaan on joskus, tai pelipuolella koodailun, niin tuntee Unity 3D. Ja käyttää Unity-skriptiä, joka on JavaScriptin kaltainen. Jos koodataan käyttöliittymän Gutella, niin UML on taas sitten JavaScript-johdannainen. Eli JavaScriptin käyttö kasvaa koko ajan. Jos jollain ohjelmointikielellä pystytään paljon asioita tekemään, niin se on nimenomaan JavaScriptillä. Harmi vaan, että tietysti kielessä on sitten omat ongelmansa, mutta nythän niitä tässä ruvetaan pohtimaan, miten sillä mitäkin aikaan saadaan. Niin kuin nimikin kertoo, se on vähän tuollainen skriptikieli, mutta kyllä sillä isoakin sovellusta voidaan rakentaa. Eli se JavaScript itsessään saadaan sinne koodin sekaan joko laittamalla tällainen skriptitäki ja sitten siihen sekaan kirjoitetaan sitten itse koodi. Tai sitten me voidaan linkittää joku ulkopuolinen JavaScript-tiedosto. Ja tietysti jos meillä on isosti koodia, niin kannattaa se sijoittaa omaan tiedostoon ja, tai useankin tiedostoon. Ja sen tarkoittaa, että se pitää olla vain yhdessä tiedostossa, vaan siellä on useampikin JavaScript-tiedosto. No, me laitetaan tänne tällaiset HTML-kommentit, eli jos me HTML-sekaan halutaan jotain kommentoida, niin se on tällaisella, eli siis avaava täki on huutomerkki viiva viiva, ja sulkeva täki on viiva viiva. Ja tässä nyt sitten on välissä JavaScriptia, ja tässä on vielä JavaScript-kommentti, joka poistaa tämän sulkeva HTML-täkin. Jos nyt käyttäjällä ei ole JavaScriptia päällä, niin silloin tämä koodi ei toimi, mutta tämä kommentointi aiheuttaa sen, että tämä ei myöskään tulostu käyttäjän ruudulle tämä teksti. JavaScript on kielenä sellainen, että siellä ei ole mitään periaatteessa IO-toimintaa. Me ei pystytä kirjoittamaan tiedostoihin, me ei pystytä lukemaan tiedostoja, me ei voida tulostaa tekstiä ruudulle. Käyttäjältä nyt omalla tavallaan voidaan kysyä tietoa, mutta kuitenkin nämä IO-toiminnat ei ole JavaScriptin juttuja. Siihen tarvitaan sitten vähän muuta. No, selaimet kuitenkin tukee tällaista console.log-metodia, eli tällä me voidaan tulostaa selaimen konsoliin tietoa, jolla voidaan sitten saada apua. Me voidaan käyttää tällaista alerttia, jolla me voidaan käyttäjällä antaa sellaisen erittäin ärsyttävä pop-up siihen ruudulle, ja sitä ei tietysti mihinkään oikeasti kannata käyttää. Ja selaimissa on sisäänrakennettuja, tai sitten niihin voidaan asentaa kolmannen osapuolen kehittämiä työkaluja. Esimerkiksi Firefox ja Web Developer, jotka löytyy tuolta Firefoxilla. Auttavat siinä JavaScript-kehityksessä, paljon muussakin, mutta myös JavaScript-kehityksessä. No, JavaScript on tietysti syntaksiltään hyvin tällainen C-mäinen, Java-mainen, C++-mainen, ihan normaali. Eli jos me luodaan funktio, niin se alkaa avainsanalla function, tulee funktion nimi ja sitten tietysti se voi ottaa jotain argumentteja. Funktion sisällä voidaan alustaa uusia muuttujia, muuttujille voidaan antaa arvoja ja kommentoida voidaan koodia. Muuttujat pitää aina esitellä var-avainsanalla,
Eli siis jos me ei, esitellä muuttuja avainsanalla, siitä tulee globaali muuttuja ja sillä voidaan sotkea joidenkin toisten kirjastojen muuttujat tai omat muuttujat jossain muussa tiedostossa. Eli sen takia me käytetään var avainsanaa, jonka jälkeen se muuttuja on vaan siinä omassa näkyvyysalueellaan käytössä. Tietysti löytyy if-else-rakenne, eli voidaan vertailla ja jos jotakin, niin tehdään jotakin, jos ei, niin tehdään jotain muuta. Löytyy for while-silmukat, eli ihan tällainen perus for-silmukka niin kuin kaikista muistakin kielistä. While ei eroa mitenkään muusta kielistä. No tässä, tämä on vähän nyt huono, kun mä oon käyttänyt, että var on niin kuin muuttujan nimi, mutta se on tietysti avainsana vähän huonosti kirjoiteltu. Do while löytyy, eli do while, mutta vertailu tehdään vasta siellä lopussa. Löytyy switch case, jos on tarvetta. Ihan niin kuin muissakin ohjelmointikielissä. Samoin operaatiot ja operaattorit löytyy, kaikki yhteenlasku, vähennyslasku, kertolasku, jakolasku, lisäys, vähennys. Näissä ei ole mitään autoa. Samoin löytyy tutut sijoitusoperaattorit, ei niissäkään mitään autoa. Ainut mitä nyt kannattaa ottaa huomioon, niin on tämä vertailuoperaattori, missä on kolme yhtäsuuruusmerkkiä. Eli siinä me tarkistetaan, että sekä arvo että tyyppi vastaa toisiaan. Eli jos meillä on tuollainen integer vitonen ja stringi vitonen, niin ne on yhtä suuria, mutta ne ei ole kuitenkaan yhtä suuria, tai ei ole yhtä silloin, kun me verkataan sekä arvoa että tyyppiä. Eli toi yhtä kuin on tosi, mutta yhtä kuin arvon ja tyypin kanssa on epätosi. Sen lisäksi löytyy myös tuollainen type of -operaattori, jolla me saadaan tiedetään, että esimerkiksi John on string, stringityyppinen. JavaScriptista löytyy arrayt, niin kuin ihan niin kuin Pythonin lista tai PHPn arrayt on dynaamisia, ne on olioita, JavaScriptissa kaikki olioita tai funktioita, miten sen nyt haluaa nähdä. JavaScript on vähän tällainen toisenlainen kieli kuin mitä nyt vaikka Pythoni tai Java on. Taulukkoa pystytään lisätä loppuun alkio push itemilla, pop poistaa viimeisen alkion listasta, shift poistaa ensimmäisen alkion listasta, unshift lisää alkion listan alkuun, index of voidaan kysyä jonkin alkion sijaintia, sortti järjestää listan alkiot suuruusjärjestelmän Unicode-merkistön mukaan. Huomaa, Unicode-merkistön mukaan. Length kertoo listan pituuden. Ja for eachillä me päästään iteroimaan se lista läpi. Eli katsotaanpa tästä nyt esimerkkiä. Sen verran, että napataan tuolta copypastella tuo. Täällä on tämä meidän koodius. Lisätään tuohon teksti, mitä me voidaan ajaa tämä. Eli tämä kirjoitti nyt tuon dokumentin alkuun tuollaisen Hello World-tekstin. Firefox tarjoaa suoraan tällaisen inspect element -jutun, eli nyt me nähdään, että se Hello World on tullut tuonne, se ei ole minkä tagin sisällä, se on vaan tuossa podin sisällä. Ja konsoli kertoo meille, että tuo document write aiheutti sellaisen, että me jouduttiin lataamaan tämä sivusto uudestaan ja parsimaan se. Eli se on vähän huono, ei tykätä käyttää sitä. Me voidaan tähän laittaa nyt sitten, että konsole log, jonka jälkeen tänne sivulle ei tule mitään, mutta tänne konsoliin meille tulostuupi tuo Hello World. Mitäpäs muuta? No, tähän me pystytään nyt sitten ruveta JavaScript-koodailemaan. Tehdään taulukko field. Eli taulukko me saadaan aikaiseksi näin. Nyt me halutaan tehdä tästä moniulotteinen taulukko, eli rakennetaan tänne toinen taulukko sisälle. Niin, eli tuon tietysti on-merkki. Sijoitetaan sinne siis taulukko, laitetaan taulukkoon numeroita. Tai siis laitetaan taulukkoon taulukko, joka sisältää numeroita. Sitten laitetaan sinne toinen taulukko, joka sisältää numeroita. Näin. Kääntyykö meidän koodi edelleen? Tai kääntyy ja kääntyy, ei mikään valittanut missään. Sitten me halutaan tietysti saada printattua tämä
taulukko ulos, tehdään pari for-silmukkaa. Ihan tällainen perussetti, tehdään i ja j. Ihan sellaista koodia, mikä nyt on opittu vaikka missä, ja nyt sitten tulostetaan sieltä tuo taulukon taulukon alkio ij ulos tuonne konsoliin. Eli nyt se tulostaa meille 1, 2, 3, 8, 9 kaikki läpeensä. Hieno homma. Tehdään tästä erikseen funktio. Print values. Se ottaa sisäänsä nyt sitten tehdään tästä sellainen jäykkä, että se ottaa vaan sen jonkunnäköisen taulukon, joka nyt tässä tapauksessa on pakotettuna aina 3x3. Koska voidaan käyttää funktiota nyt. F is not defined, no ei tietenkään, kun se piti olla tuo field. Noin, nyt se käyttää sitä funktiota siihen tulostukseen. Hieno homma. Mitäs jos me tehtäisiin sinne nyt? Ops, nyt menee ihan omia. Otin näköjään screenshotinkin. Ei ollut siihen tarvetta. Otetaan tuolta field vaikka 1 ja 1, ja sitten pistetään sinne plus plus ja tulostetaan se uudestaan ulos. Huomataan, että avaa se nyt. Älä avaa. No se kutonen nyt siellä on 2 kertaan kuitenkin. 5:sta siis kasvatettiin 1:llä. Mitäs sitten keksittäisiin? Olisiko meillä täällä kalvoilla jotain? No joo, me voitaisiin for eachia käyttää. Eli saadaan tämä taulukko tulostettua myös niin, että otetaan ei me haluttu. Field ja for each. Ja nyt tähän pitää antaa sitten joku funktio. Tähän voidaan tehdä sisälle anonyymi funktio tai antaa jokin funktio, minne me halutaan tulostaa. Eli tehdään tuollaan print value, se ottaa sanat value ja key sisäänsä. Tämä on tosiaan funktio. Ja sitten se lokkaapi sieltä key. Näin me siis nyt saadaan tulostettua ulos toi avain ja arvo. Print value. Katsotaan mitä tapahtuu. Noin, eli sinne menee taulukossa oli 3 alkiota, joista jokainen sisältää taulukon, joten se tulostaa, että 0. alkiossa on taulukko, joka sisältää 1, 2, 3, 1:ssä 4, 6, 6, eli sitä 1/5 oli siis kasvatettu, ja 2:ssa tulee 7, 8, 9, näin. Näin meillä kävi tuollainen for each läpikäynti. No, siinä oli tällainen simppelimmillään. Mitäs muuta meiltä löytyy täältä sitten? No, kun puhutaan verkkosivuista, puhutaan JavaScriptista, HTMLista, niin meillä tulee tällainen käsite kuin DOM, Document Object Model. Eli koko sivu rakentuu hierarkkiseen puuhun.
Eli meidän sivustollahan on se HTML-tag, siellä on se head, head-tag, on title, body, O1, B-tä. Eli meillä on se ruuttina on document, jonka alta löytyy HTML, löytyy head. Tällaiseen hierarkiseen puuhun tämä web-sivu rakentuu. Eli tätä voitaisiin ehkä löytää täällä tota, vähän niin kuin tässä meillä on nyt tämä koko sivu. Tämä aina voidaan täältä avata tuota tägejä. Tämä on tällainen puumainen. Eli meillä on täällä tota HTML body, sen alla on sitten tota ul, jonka alla on li. Tällainen selaa tässä ylhäällä, me nähdään tämä puurakenne sitten kivasti. Mitäpä sitten? Eli tämä on nyt siis tärkeä ymmärtää, että tällainen HTML-dokkari rakentuu tällaisella puumaisuudella. Ja sitä domia voidaan hyödyntää sillä, että me kerrotaan tota, JavaScriptilla, me voidaan kysyä sieltä joku elementti ID:n mukaan. Me ei nyt olla vielä tässä opeteltu, että mikä se ID-asia on. Voidaan kysyä tuota tagin mukaan, eli kaikki H1 tota elementit tai jonkun nimen mukaan. Voidaan luoda elementtejä, voidaan luoda attribuutteja, voidaan lisätä lapsia, voidaan poistaa lapsia, voidaan inner HTML kertoa, kysyä tai asettaa jonkin elementin sisältö. Tuolta esimerkiksi V3 Schoolsin kautta löytyy tota tietoa tästä lisää. Tähän palataan kyllä tässä myöhemmin. Tässä välissä voin tietysti todeta, että V3 Schools ei ole mikään maailman paras saitti, mutta sieltä nyt kuitenkin aika hyvin tietoa löytyy. Se, mikä tässä vaiheessa voi olla ihan jees ymmärtää, niin kaikennäköisille elementeille voidaan asettaa erilaisia eventtejä. Eli esimerkiksi tuollainen, kun sitä klikataan, niin jotakin tapahtuu. Eli me kerrotaan jollekin elementille, että siellä on onClick. Ja sitten jotain funktiota kutsutaan. Eli nyt kun meillä on tässä tätä koodia, niin lisätään tähän vaikka Mikko Alatalo. Tässä on tällainen yksi list item. Lisätään tänne on click. Ja kutsutaan jotakin funktiota, eli vaikka clicked on se funktio, mitä kutsutaan. Nythän meillä sitä funktiota ei ole, jota se pitää tehdä. Taas voidaan tuonne konsoleen kirjoitella jotakin, eli tota, vaikkapa foobar. Sitten käytetään sitä hyhy-alerttia ja tulostetaan sinne, että katsotaan toimisiko tämä vai typoilinko omiani. Eli nyt kun me painetaan Mikko Alataloa, niin tulee tämä alertti, viestitään erittäin annoying, hyi tätä. Ja samoin se tulosti tuonne konsolille, että foobar. Tällaisia eventtejä me voidaan antaa. Tuossa vaikka tuohon kuvaakin laittaa joku vastaava, jos näin haluttaisiin. Tuota. Voitaisiin me tietysti katsoa, jos saatas, oliko meillä täällä vielä jotain muuta. Ei ollut, tämä oli tässä, eli palataanpa tähän. Eli tosiaan näille elementeille voidaan antaa joku ID. Pistetään tuohon vaikka tuolle sloganille, että sen ID on slogan. Ja sitten me voidaan kysyä täällä, että noin. Nyt menee vähän tietysti mutulla, mutta tuota, olisikohan se ollut noin. Eli me kysyttiin tuohon S on nyt että tota, se
JavaScript ei suoranaisesti tuota puolipistettä hirveästi huuda tuonne perään. Get element by id is not defined. Ja tietysti nyt mulla kävi tässä typo, eli siis mutta dokumentiltahan me joudutaan sitä kysymään. Noin. Nyt se kertoo, että se on nulli. Jees, eli se palauttaa siis nullin tietysti. Kun suoritetaan tätä koodia, niin tätähän ei ole vielä luotu tätä tekstiä. Eli tehdäänpä sellainen strateginen muutos, että luodaan tänne uusi funktio. Tätä JavaScriptia voisi lisätä tuonne Dockerin loppuun tietysti, sillähän mitään vältettäisiin, mutta tehdään sellainen kuin change text. Ja laitetaan toi tonne. Tonne sisään, ja nyt lisätään tähän kanssa on click eventti, eli change text, noin. Nyt kun mä ajetaan tää koodi, missä ne olisi tietysti pitänyt tulostaa. Tulostaa tuo slogani sieltä ulos, olisi mulla taas joku typo täällä. No katsotaan, se ei nyt tulostanut mitään, otetaan sieltä se inner html ulos. Niin siis. Enhän mä missään vaiheessa tosiaan klikannut sitä, niin ei se tapahtunut mitään. Eli nyt kun me klikataan tätä slogania, niin se tulostaa ton sloganin useamman kerran sieltä ulos. Ja halutaan vaihtaa siihen tietysti nyt sitten, että Uber slogan. Eli nyt kun painetaan tuosta sloganista, niin se vaihtuu Uber sloganiksi. Hienoa. No, nyt tosiaan Firefoxiinhan saa näitä kaikennäköisiä palikoita, eli otetaan Web Developer Toolbar, mikä se nyt olikaan nimeltään. Tuosta lisätään Firefoxiin tällainen. Jahas, emme nyt haluta sitä nyt restartata. Sitten otetaan myös se Firebug. Noin, no se vaatii sen selaimisen uudelleen käynnistykseen, joten käynnistetään se uudestaan. Katsotaan, saataisiko täältä tavarat toimimaan sitten vähän eri lailla. Nythän se hävitti sen kaikki mun välilehdet, niin se on ollut kiva juttu. Noin. Eli nyt mulla ilmestyy tänne tällainen toolbari, millä voidaan esimerkiksi disabloida kuvat, disabloida tyylit, disabloida cookiet, vähän kaiken näköistä, jos me halutaan JavaScript disabloida. Niin sekin onnistuu. Eli täällä voidaan siis testata kaikki. Me voidaan suoraan resize tätä ikkuna eri kokoiseksi. Voidaan testata nopeasti eri kokoisilla laitteilla. Voidaan validoida HTML. Jaha, se palvelu ei nyt sitten pelannut. No, kuitenkin kaiken näköistä löytyy. Sitten meillä oli tosiaan toi Firebugi tänne asennettu, eli sitä voidaan käyttää. Eli äsken kun painettiin inspect-elementtiä, oli nyt toi
Firefoxin defaultti, mutta nyt kun on sanottu, että Firebug tämä on vähän laajempi, mutta periaatteessa ihan samanlaisen konsolin tota, sekin tulosti nyt se Hello World, ja nyt meillä tuli slogan, niin se tulostaa sen, ja sitten tota ypperslogan, ja sen jälkeen, kun se on kerran muutettu. Errorset warningista tämä voidaan jakaa kaikki. Nähdään tämä meidän HTML. Tässä on dommi erikseen, eli kyllähän sinne kaiken näköistä on kertynyt. Nämä on ihan hyödyllisiä molemmat. Tota. Molemmat täältä saadaan kaiken näköistä. Näihin palataan tietysti myöhemmin, mutta tota. Tällä lailla toimii nyt JavaScripti yksinkertaisimmillaan, eli tällä päästään liikenteeseen.